Tehodrain on tarkoitettu tekniseen salaojitukseen, jonka kohteena voivat olla muun muassa rakennusten perustukset, tiet, teollisuus- sekä urheilulaitokset sekä kohteet, joissa on korkeat vaatimukset pitkäaikaisen toimivuuden suhteen. Järjestelmä soveltuu myös erityisen vaativiin olosuhteisiin sekä ehdotonta käyttövarmuutta edellyttäviin kohteisiin. Tehodrain on nimensä mukaisesti tehokas. Putkissamme on pinta-alaltaan 100 kertaa suuremmat suuaukot tavanomaisiin salaojaputkiin verrattuna, ja ne pysyvät auki myös rautapitoisessa maassa. Virtauskanavien muotoilu mahdollistaa myös tehokkaan virtausnopeuden kasvun, joka tekee putkesta samalla itse puhdistavan. Tehodrain on suomalainen tuote ja valmistetaan Mustasaaressa. Salaojaputki on valmistettu ympäristöystävällisestä PP-muovista tehdasasennetuin liitoksin. Huuhtelu kaivoihin, poistoputkiin sekä käyriin ja muihin osiin käyvät tavalliset maaviemäriosat. Tehodrain on toimintavarma ja huoltovapaa. Perinteisen salaojaputken toiminta perustuu suodatin periaatteeseen, jolloin se lakkaa vähitellen toimimasta ja edellyttää huoltoa tai vaihtamista. Tehodrain on tukkeutumaton ja huoltovapaa. Vedessä raskaampi maa-aines laskeutuu nousukanavissa painovoiman ansiosta pohjaan. Tämä estää sitä nousemaan ylös suuaukkoon ja sieltä virtauskanaviin. Koska Tehodrain on muuten umpinainen, vesi ei myöskään tihku putkesta maaperään. Kun putki ei päästä vettä takaisin, eivät myöskään juuret löydä tietään sisään. Tehodrain on kustannustehokas kokonaisratkaisu. Valitsemalla Tehodrainin säästät salaojituksen kokonaiskustannuksissa. Saat kustannussäästöjä muun muassa täytemateriaalin ja huoltojen osalta. Tehodrain ei koskaan tarvitse myöskään suodatinkankaita. Tehodrain on turvallisuutta. Toimiva salaojitus on tärkeimpiä rakennushankkeen investointeja. Tällä ennaltaehkäiset vedestä aiheutuvia vahinkoja ja turvaat rakennuksen arvon myös tulevaisuudessa. Tehodrainin avulla saat luotettavan, toimintavarman ja huoltovapaan salaojajärjestelmän.